Tervetuloa mukaan seuraamaan Sveitsin jääkiekkoa ja paikallista kulttuuria. Tämä on ensimmäinen kooste suomalaisista pelaajista Sveitsissä. Toivottavasti viihdytte seurassa. Jääkiekko on suosituin talviurheilulaji Sveitsissä. Suomalaisilla on kulkenut varsin lujaa Sveitsin sarjassa ja on ollut hienoa seurata viikoittain jonkun suomalaisen pelaajan olevan uutinen Sveitsin urheilumediassa. Santeri Alatalon edustama Tjugin joukkue nousi kärkisijalle liigassa ja Alatalo on komeasti toisena puolustajien maalipörssissä. Neljän parhaan joukkueen päävalmentajista kolme on suomalaisia. Tässä jaksossa tutustumme myöhemmin Ville Peltoseen. Ville Peltonen pelasi 2000-luvun alussa komeasti Luganon joukkueessa ja onkin varsin tunnettu henkilö Sveitsissä. Tällä hetkellä Villen valmentama Lausannen joukkue voitti 8 peliä peräkkäin ennen haastattelua ja oli varsin rennolla tuulella. Ville työskentelee ranskankielisellä alueella, jossa ranskalainen kulttuuri välillä hankaloittaa asioiden sujumista. Sveitsin sarjassa on 12 joukkuetta seuraavissa kaupungeissa. Pääkaupunki Bernissä Kari Jalonen on päävalmentaja ja koko neljän valmentajan johto on suomalainen. Tapasimme Kari Jalosen Bernin voittaessa viime vuoden mestaruusjoukkueen Zurich Lionsin. EHC Bielin joukkueessa pelaa Sveitsin puolustajien maalipörssiä johtava Antti Salmela ja hyökkääjien maalipörssiä johtava Toni Rajala. Bielin valmentajana toimivalla Antti Törmäsellä on kulkenut paremmin Sveitsissä kuin HIFK:ssa. Hän tuli noin vuosi sitten töihin joukkueeseen ja taistelee mestaruudesta. Kuulemme seuraavaksi Törmäsen mietteitä. Kyllä peli on tosi vauhdikasta, että mennään päästä päähän paljon ja huippupelaajia löytyy paljon kokemusta, NHL:stä kokemusta, monesta Euroopan sarjoista myös. Keikutaan siellä oikeilla paikoilla. No kyllä yleisökulttuuri on täällä loistava peleissä, että tunnelma on aivan katossa joka pelissä. Törmänen, Rajala ja Salmela tekivät jatkosopimuksen Bielin kanssa. Toni Rajala palasi komeasti maalipörssin kärkeen. Että mennään vähän päästä päähän, että välillä tulee virheitä ehkä vähän enemmän Suomessa sillä, että Suomessa vähän enemmän ehkä seistää trapissa ja odotellaan, kun vastustaja tulee, mutta täällä se on vähän sellaista välillä höntyilää, että mennään vähän päästä päähän koko ajan, että varmasti yleisölle viihdyttävää. Ainakin on tykännyt täällä paljon pelata, että luistellaan paljon, että se on kyllä, että täällä mennään ylös alas koko ajan. Tämä on nyt mun kolmas kausi täällä ja on kyllä todella hyvin viihtynyt, että suomalaisille tämä tuntuu kalliilta asua täällä, mutta kyllä siihenkin on tottunut että, mutta kyllä niin kuin, totta kai on täällä nyt puitteet ja kaikki huikeat maisemat ja kaikki, että lyhyet bussimatkat, että meilläkin pisin bussimatka on vähän reilu 3 tuntia, että aikamoista luksusta, että saa joka yön olla omassa sängyssä nukkua ja ainakin muihin sarjoihin verrattuna, missä on pelannut, niin on se vähän eri. Että. Jussi Jokinen pelasi komeasti Kloten Flyersin joukkueessa Zürichissä. Lähes 1000 NHL-pelin kokemuksella Jussi teki 6 pistettä jo ensimmäisessä ottelussaan ja oli saavutuksellaan suurin urheiluutinen Sveitsin medioissa. Kuukauden pelattuaan Sveitsissä hän palasi jo takaisin Pohjois-Amerikkaan ja on varmasti tervetullut takaisin. Valtteri Immonen jatkaa joukkueen apuvalmentajana. Harri Pesonen pelaa vahvaa kautta. Ja haastatteluhetkellä hän oli koko pistepörssin kärjessä. Harrin pelityyli on aggressiivinen, mutta siviilissä herra on varsin rento kaveri. Lausanne sijaitsee Genevejärven rannalla, josta avautuu upea näkymä Ranskan puolisille vuorille. Ville Peltonen pelasi aikoinaan komean uran Luganon joukkueessa, ja Sveitsin jääkiekkoseuranneet tuntevatkin hänet jo hyvin. Tällä kielialueella ranskan kielen taidosta ja pitkäjänteisyydestä on etu. Etelä-Sveitsissä puolestaan italian kieli on tärkeä. Saksankielisellä alueella osataan yleisemmin myös englantia, mutta sielläkin saksan puhuminen ja Sveitsin saksan ymmärrys ovat varsin tärkeitä. Varsinkin jos haluaa hieman syvällisemmin perehtyä sveitsiläiseen kulttuuriin. Hallissa on jo kyllä tänään varsinkin niin tuntuu, että kun oli paikallispeli Geneveä vastaan, niin silloin halli oli aika lailla täynnä ja peli kulki meillä, niin totta kai
yleisö ja meidän omat fanit oli kyllä iloisia ja mukana täysillä. Kyllä täällä aika hyvin on. Meillä on aika hyvä keskiarvo ollut koko ajan. Että tämä tämmöinen tilapäinen halli, mikä on niinku, kyllä aika mukavasti, niin tämmöinen tunnelma täällä sitten, kun fanit lähtee oikein kannustamaan, niin täällä on ihan hyvä fiilis. Kyllä me aina löydetään paljon parannettavaakin, mutta niin nyt ollaan tässä tilanteessa ja kyllä meidän joukkue niin kuin tässä on kasvanut ja menee eteenpäin. Et siinä mielessä ihan hyvä tilanne. Joo, meillä on kolme suomalaista tässä näin. Kaksi mun lisäksi ja sitten on Cristobal Huetti, oikeastaan ranskalainen maalivahtivalmentaja. Tämä staffi toimii oikein hyvin yhdessä. No aina voidaan oppia monenlaisia juttuja. Ja sanotaan näin, että täällä on kyllä tunne on mukana peleissä hienosti. Ja kyllä me ollaan mun mielestä Suomessakin tunteella mukana ja näin poispäin. Mutta ehkä ottelutapahtuma on niinku, ehkä hieman vielä niinku, jollain lailla parempi tai miten sitä nyt sanotaan, mutta että ehkä se on tätä tämmöistä keski-eurooppalaista fanikulttuuria myös. Kyllä tässä ei pysty niin pitkiä suunnitelmia kyllä tekemään, että tässä mennään ihan kausi kerralla. Tämä ero ja no sanotaan näin, että ulkomaalaiskiintiö on jollain lailla ehkä pieni ero ja ehkä sitten tuntuu jollain lailla, että mistä se sitten johtuu, sitä en osaa sanoa, mutta että koti- ja vierasotteluiden suoritustaso ehkä heittelee vähän enemmän kuin Suomen liigassa joukkueilla. Luonne sveitsiläisillä pelaajilla ehkä, jos sitä miettii, niin on kyllä, he ovat tottuneet olemaan ammattiurheilijoita siis vuosikymmeniä jo täällä, että sillä lailla niin heitä on niin kuin mukava valmentaa ja ovat hyvin vastaanottavaisia ja avoimia ja semmoinen niin kuin lupa valmentaa on olemassa. Nyt ollaan täällä Losannessa ranskankielisellä alueella, että niin ei se ehkä ihan niin täsmällistä ole kuin ehkä siellä saksankielisellä alueella, missä ilmeisesti sinäkin asut, mutta ei se ärsytä. Kyllä me ollaan suomalaiset kuitenkin aika täsmällisiä ja itse asiassa siinä on varmaan jonkunnäköinen yhtäläisyys meillä. Jarkko Ruutu lopetti pelaajauransa Sveitsissä ja toimii nykyisin NHL:n kykyjen etsijänä. Ruudulla on paljon kokemusta ja osaamista Sveitsin sarjasta. Seuraavassa jaksossa tapaamme Davosin joukkueessa jo 6 vuotta pelaavan Perttu Lindgrenin. Perttu pelasti täpärästi maalin ja nauttii elämästä Davosissa. Davos yrittää uudella valmentajalla päästä mukaan pudotuspeleihin. Suomalaista kiekkojuhlaa todistettiin vuodenvaihteessa Davosissa Kalpan voitettua Spengler Cupin. Kiitos seurasta ja terveisiä Sveitsistä.